No morjesta vaan, tervetuloa uuden Fiovinon pariin. Tänään luvassa pitkästä aikaa Elite 3 VL-palkinnot. Kyllä, mä en muista, onko mä tästä missään videolla edes puhunut. Mä en muista, koska mun viimeisin video tuli. Se taisi olla se gameplay-video lauantaina vai sunnuntaina, mutta tosiaan napattiin viime viikonlopulta Elite. 23 voittoa ja 6 häviötä. Mun mielestä aika hyvä. Hyvä niin VL, kaikki asiat huomioon ottaen. En odottanut, että tästä viikonlopusta sitä napsuisi, mutta sieltä se vaan otettiin. Ja ei siinä. Lähdetään pitemmittä puhetta availen näitä pikkejä. Avataan ne kohta. Mä voin eka vähän näyttää tästä juttuja eka. Eli nyt eka näytän vaikka sen rekordin täältä. Eli tosiaan 23 voittoa ja 6 häviötä. Eli yksi peli jäi varaakin vielä ylimääräistä. Mutta kiva palata pitkästä aikaa Eliteen. Ja tänä viikonloppuna yritän totta kai uudestaan, että jos se onnistuisi, mutta aika näyttää sen sitten paremmin. Mitä kaikkea tässä nyt on tapahtunut? Mulla on video tosiaan taas hetkeen tullut, niin tänne on tullut jotain tämmöisiä upgrade-spc, että näitä mulla on tehtynä pari-kolme kappaletta, avataan ne tällä videolla. Sitten tänne on tullut tämmöinen Guaranteed What If-pelaaja, mutta tätä mä en tule tekemään. Kantte on oikeastaan ainoa, kenet mä voisin tuolta haluta tiimiin, niin ei ole vörttiä tehdä mun oikeastaan tällä ei siis mitään kummempaa olekaan. Ja ne mitä on, niin ne mä oon jo tehnyt. Just otan pakka SPC:tä ja näin päin pois. Ne ketkä on seurannut Twitteriä ja FIFA-skeneä, niin EA:lla on mennyt hommat hyvin taas. Siellä on mä nyt voin tiivistää jollekin, jotka ei tiedä. EA:n työntekijät on aika monen FIFAn ajan ilmeisesti jo myynyt oikeaa rahaa vastaan. Pelaajia. Esimerkiksi tässä FIFassa jotkut on ostellut Icon Momentsia ja Toty-kortteja jollain yli 1 000 eurolla EA:n työntekijöiltä, jotenka EA:lla on aika paljon selvitettävää sen asian osalta, mutta ei me keskity siihen tänne enempää, koska se nyt on mitä se on. Täällä on vaikka mitä objektiveja, mutta mä en ole näitä jaksanut tehdä, mä en hirveästi viikon aikana FIFAa pelaile nytte. Jokin on aikaa eikä ole kiinnostusta, niin ei tule pelattua, mutta tänään on itse asiassa Telia Nordic Cup jälleen kerran, mä tuun sinne varmaan osallistumaan, ainakin mä oon ilmoittautunut sinne, ja kyllä mä varmaan siellä pelaan, täytyy nyt katsoa vielä. Me pelattiin Elite sillä tiimillä, mikä näkyy siinä videolla, mikä oli siinä ruottalaisessa pro-pelaajaa vastaan, ja se tiimi tulee nyt muuttumaan, vaikka mä saan siellä Eliten, niin mä tuun silti muuttaan Carlos Alberton sieltä pois, ja N'Golo Kantekin varmaan siirtyy pois, mutta se riippuu vähän kanssa siitä, että mitä me nyt saadaan paketeista ja pikeistä, eli avataan nyt ekana nämä 281 plus player-pikkejä tosta noin pois alta. Nää nyt vaan täällä on odotellut oman aikansa, että näitä tästä avattaisiin, ja nyt otetaan täältä pois Dele Alli, ja otetaan toi Checo. Jos ei muuta, niin se otetaan. Okei, se on tradable duplicate, erittäin hyvä. Sitten vielä nämä 3 player-pikkejä. Siellä on 2 pelaajaa, jotka mä haluaisin, ja mä en edes sano niitä vielä, vaan avataan nämä pikit, katsotaan, jos me saataisiin joku niistä 2. Ja ainakin toinen niistä meni 100 varmasti nyt tiimiin, mutta, ja se toinen on vähän siinä ja siinä. Mutta katsotaan, mitä EA meille tarjoilee. Tästä me ei ainakaan saada kumpaakaan niistä. Otetaan toi Chahavi, 86, ihan ok. Toinen pikki. Olisiko jommikummin niistä 2? Ei ole valitettavasti vieläkään, jotenka nyt meillä on sauma vaan saada toinen niistä. Ja nyt mä voin paljastaa, mä toivon joko Goretzkaa tai Jordi Albaa. Goretzka menisi suoraan nykyiseen tiimiin, mulla on ihan hyvä idea siihen keksitty. Mutta ei vaan katsota, onko siellä meille Leon Goretzkaa tarjolla. Menisi kyllä suoraan tiimiin, Schmeichel, mutta ei valitettavasti. Ei valitettavasti saada Goretzkaa. Chahavi oli jokaisessa pikissä tarjolla, mutta joo, enää nyt kuuhun mennä. Schmeicheli voi olla ihan mielenkiintoinen kortti, mutta eiköhän se mene jonkin SPC sitten aikanaan. Ja täällä on vielä. Niin, ei täällä kyllä mitään ole. Joo. Mutta sit on noita pakkoja avattavana, niin eiköhän mennä sitten seuraavaksi niiden kimppuun. Täällä nyt on tosiaan pakka SPC:itä. Rivals-palkinnot, Food Champions-palkinnot, Ultimate-pakko, joka tuli, oliko se nyt maanantaina, kun alkoi tää Player Days-promo, mikä nyt onkaan, mutta joo, ei siinä.
avataan kanssa toi premium tuottopakka tänään, koska siellä nyt on pari semmoista korttia, kenestä voisi saada ihan hyvin hiluja, niin avataan toi kanssa pois alta ja katsotaan, että olisiko tää ensimmäinen tän Fifan semmonen hyvä premium tuottopakki, koska olis mä nyt saanut 4 vai 5 eliteä tässä Fifassa ja toistaiseksi en oo saanut mitään hyvää noista premium tuottopakeista, niin josko tänään nyt sitten osuisi jotain kohdalle. Mutta joo, Fifassa eletään mielenkiintoisia aikoja tosiaan ton ihan hölmöilyn takia tai ihan työntekijöiden niin kuin salamyhkäisen kaupiskelun takia eletään mielenkiintoisia aikoja, koska ihan täytyy aika vahvasti tuohon reagoida, mitä on tapahtunut, koska mä sanoin aiemmin, että mä puhun siitä, mitä mä nyt puhun tässä, kun mä avaan näitä paketteja, niin sehän antaa todella epäreilun lähtökohdan, että noita pelaajia on voitu ostaa tollain. Esimerkiksi niihin, miettikää esimerkiksi jotain pro-pelaajia, koska no, tästä nyt tulee aika pitkä paasaus, joten ottakaa tuolista kiinni. Pelin alussahan, kun jengi rupeaa rakentamaan niin kuin tiimejä, niin siinä on vaikea saada heti semmoista todella hyvää tiimiä kasaan. Ja siinä sitten esimerkiksi pro-pelaajat, koska niillä tulee aika nopeasti jo ensimmäisiä, niin, tai niiden täytyy niin kuin heti alkaa se VL-pisteiden kerääminen, tai VL-stä saatavien pisteiden kerääminen, että ne pääsee osallistumaan turnauksia karsintoihin, niin se on niille tärkeetä, ja ne sit joutuu sen takia oikein, ne joutuu ostamaan paljon FIFA-pointseja, tai sit ne joutuu ostamaan coinseja, mikä nyt totta kai se, kun ei ole sallittua enää, tai onko se ikinä ollutkaan, niin se on vaikeeta, ja ne coinsit maksaa paljon, ja se on tosiaan aika mutkikasta hoitaa nykyään. Mutta tämähän nyt sitten totta kai, että jotkut on pystynyt suoraan EA:n työntekijöiltä oikealla rahalla ostamaan noita pelaajia suoraan, niin se antaa niille aika epäreilun aseman, koska otan nyt vaikka just esimerkiksi se, siinä on joku tämmöinen hinnasto. Mä nyt en lähde sanomaan, että nämä on ihan 100% varmoja juttuja, mutta kyllä mä sanoisin, että nämä aika todenmukaisia on, niin siinä on joku tämmöinen hinnasto, että kolme Icon Momentsia ja 2 Team of the Year-korttia maksaisi yhteensä joku 1 700 €. Niin miettikääpä nyt, kun te otatte sieltä, hullit, R9 ja vaikka Pele, otatte niiden Icon Momentsit ja sitten vielä Toty Ronaldo ja Toty Mbappe. Niin te saatte siinä aivan sairaan hyvät kortit 1 700 €. Kun taas, jos te pelaatte niin kuin sääntöjen mukaan, samalla kun me saadaan Volkautti, niin jos te pelaatte sääntöjen mukaan ja ostatte FIFA-pointseja ja FIFA-pointseilla paketteja, niin te voitte käyttää vaikka 2 000 € FIFA-pointseja, ja te ette saa läheskään sitä coinssimäärää, minkä te tarvitte, että te voitte ostaa ne pelaajat, mitä me just aiemmin luettelin. Eli se antaa todella epäreilun aseman niille, ketkä on pystynyt ostamaan suoraan joltain ihan työntekijältä noita pelaajia klubiinsa. Ne on totta kai untradeable, mutta silti, se on todella väärin, se on todella pahasti väärin, ja sit vielä kun niitä ikoneita ei tule edes niin ikon SPC:nä, ne piti tässä fiossa palata, meillä ihan hirveästi niitä saatu, meillä on jo maaliskuun puolessa välissä kohta, niin kyllä tässä on EA:lla taas paljon selvitettävää, ja se ei ole hyvä juttu, että kyllä tässä on niinku vähän naureskella EA:lle, että hahaa, te teette asiat huonosti ja nytte ne niinku potkii tätä persuuksille, että voi oma vika ja näin päin pois, mutta kyllä se niinku, kun tällä pelillä voisi olla potentiaalia e-sportskenessä, mutta kun tämmöisiä juttuja tulee ja gameplay on joka vuosi mitä se on. Mä oon itse tykännyt tänä vuonna gameplaystä, mutta mä tiedän, että moni muu ei ole tykännyt, ja se on oikeastaan joka vuosi sama juttu. Se tuntuu ainakin niin kuin FIFA 19, FIFA 20 ja FIFA 21. Mä oon nähnyt Twitterissä postauksia, että this is the worst FIFA ever. Ja ne saattaa olla niin kuin käyttäjille, jotka on saanut aiempaa FIFAa taas niin kuin huonommaksi FIFAksi ikinä. Niin kyllä Nepenthes, joka on semmonen, Mä en ole Nepenthesin videoita kattellut pitkään aikaa, mutta mä seuraan sitä edelleen Twitterissä, ja mun mielestä Nepenthes on erittäin viisas yksilö, ja sillä on hyviä pointteja. Kannattaa ihmeessä käydä ottaa sen Twitter-seurantaan, mä itsekin sitä siellä seuraan, ja se mun mielestä
nostaa erittäin hyviä pointteja esille, niin kuin se nosti tästäkin keissistä, että tota, ehkä EA:n pitäisi vaan niin kuin mennä vaan niin kuin ajassa taaksepäin siinä mielessä, että vetää koko systeemin ihan uusiksi. Miettii niin kuin kaiken taas niin kuin nollasta, FIFAn siis, FIFA Ultimate Teamin. Tota, tässä on menty todella paljon eteenpäin FIFA Ultimate Teamin suhteen. Täällä on tullut paljon hyviä uusia juttuja. Foot Champions ehdottomasti, siis mä tykkään kyllä ehdottomasti Foot Championsista. Mä tykkään myös siitä, miten helppo tässä on saada coinsseja kasaan. Miten helppo tässä on saada hyviä tiimejä kasaan. Mun mielestä se on todella hyvä juttu. Mutta totta kai parannettavaa löytyy aina. Ja kyllä niin kuin munkin mielestä, mitä Nepenthes toi esille, niin jos EA vaan ottaisi niin kuin ihan uskomattomasti nyt, otetaan semmoinen 2-4 viikon sessio, missä vaan joka päivä istutaan pyöreän pöydän ääreen ja mietitään, että mitä me, että niin kuin lähdetään koko homma ihan alusta liikkeelle. Mitä me tehdään tämän ja tämän asian kanssa ja mitä me tehdään tällä ja tällä ja mitä voisi tehdä näin ja näin. Semmoinen niin kunnon pitkäkestoinen aivoriihi, missä miettii FIFA Ultimate Team niin kokonaan konseptina ihan uudestaan. Millä semmoinen kuulostaisi? Mä tiedän, että tämmöiset on totta kai, se ei ole kovin helppoa varmastikaan, en sitä usko. Mä en ole itse pelialalla ollut, en tiedä tulenko koskaan olemaankaan, mutta voisin hyvin uskoa, että peliala ei ole ihan vaan tosta noin tapahtuva, että joo, tehdään tommonen ja tommonen juttu ja se on siinä ja siinä. Et jonkin verran on koodinpätkää itsekin tehnyt, niin jos semmoinen tavallinen koodi tuottaa niin kuin jo päävaivaa meikäläiselle, niin mä en sit kyllä edes halua tietää välttämättä, että mitä tuommoinen pelin tekeminen ja pelin ylläpitäminen mahtaa pitää sisällään. Mutta kyllä niin kuin aiemmin sanoin, mielenkiintoiset ajat on EA Sportsilla, koska tästä voi tulla oikeasti aika iso juttu, mitä nyt on tapahtunut. Että toivon mukaan tästä nyt selvitään, toivon mukaan tästä noustaan vahvoina, toivon mukaan EA saa nyt niin kuin, jos tämä nyt olisi se viimeinen juttu, mikä niin kuin antaa kunnon potkun EA:n perusuuksille, ja tästä lähtee se EA:n EA Sportsin nousu kiito, ja me tullaan saamaan huikea FIFA 22, koska no, 22 on se paras luku, totta kai, niin mun mielestä se sopisi aika hyvin, että myös FIFA 22 oli sitten paras FIFA-peli. Mutta mä oon nyt paasannut tässä varmaan aika pitkään tästä asiasta, niin ehkä mä nyt pistän hommalle stopin ja nyt keskitytään näihin loppupaketteihin. Me ei ole saatu oikeastaan yhtään mitään muuta kuin tuo Alisson äsken, joten tota, aika heikkoa saldoa näyttää kyllä tällä hetkellä nämä paketit. Ja no, ei siinä. Mulla oli mielessä pari upgradeja mun tiimiin, mutta nyt kun me ei saatu sitä Koretskaa eikä Albaa, niin ne sit vähän vesitty ne molemmat upit ja en sitten tiedä perukun närästä. En tiedä sitten, että mitä uppea mä pystyn mun tiimiin tekemään. Mulla on semmonen ihan joku hyvä suunnitelma mielessä, että mitä tässä voisi tehdä, mutta no, katsotaan niitä myöhemmin. Nyt lähtee nämä isoimmat pakat auki. Otan nämä 100K ja 125K pakat pois alta ensin. Tämä on normi walkout. Se on Espanja. Se on toppari. Piru. Ei saada. No, tääkin varmasti myy. Ei siinä. Mä otan kyllä coinsit vastaan, mutta ei valitettavasti saada pikeetä, ellei se ottua alla. Voisiko se olla? Ramos ja Pike samassa paketissa. Tää on myös mun ensimmäinen Sergio Ramos pitkään aikaan paketista. Ja tää on muuten aika hyvä 100K-paketti, koska tästä me saadaan aika hyvät coinsit. Joo. Katsotaan asiaa. Okei, no näitä Ramosia joku on yrittänyt price fixata. Ei mitään hajoa, meidän paljon 89 mahtaa normisti maksaa. Sanotaan 70 tonnia nämä kaksi. Se on 140 tonnia. Son, olisiko tämä joku 50 tonnia? Joo. Jos se on joku 50 tonnia, niin sit ollaan jo 190 tonnia. Joo. Mitäs Henderson? Tästä saa ainakin parikymmentä tonnia. Ehkä joku 25. Huhhuh. Me tienattiin tällä 100K-paketilla. Maistuu erittäin hyvin. Valitettavasti duplikaateissa ei ole siinä mitään kallista, mutta tuommoinen 100K-paketti kyllä maistuisi useamminkin. Yleensä 100K-paketti ei ole noin hyviä. Sitten tästä kahvimukipaketti. Mä noin tässä iltapäivä kahvia samalla. Ultimate pakka, Untradeable. Kahvi alkaa jäähtyä. Se on huono homma.
Se on Informi, Chahavi. Okei, 86 Informi, Chahavi. Mitä muuta siellä on? Ei ole valitettavasti Messiä. Se on ainoa semmoinen normikortti, mikä tuossa olisi voinut olla. Mitä mulla ei ole klubissa vielä. Totta kai, no joo, no, voi siellä olla duplikaatti UCL Mbappé ja duplikaatti Neymar. Nämä kaksi ihan jees, ei mitään valittumista sen suhteen. Sitten mennään kattoon ne duplikaatit, siellä ei ole mitään hyvää, okei. Eli ultimate pakka sitten taas ei mitään kovin kummosta. Olisiko tämä hyvä? Guerrero on tradable duplicate, se on erittäin iso asia. Mutta tota, joo, ihan hyvää settiä, kuitenkin se 100K-pakka. Siitä me saadaan erittäin hyvät coinsit ja mahdollisesti sitten lisää upgrade-mahdollisuutta. Mulla nyt alkaa pikkuhiljaa, siis mun hyökkäys on semmoisessa kunnossa, että sinne ei ole tulossa nyt niin kuin oikeastaan mitään upgradea vähän aikaan, koska mun hyökkäys on niin hyvässä kunnossa, ne on kaikki untradeable, niin ei ole mitään päivitettävää siellä, mutta puolustuksia keskenttä ottaisin mielelläni vielä upgradea, niin josko tästä paketissa sitten vaikka saataisiin, ketäs sillä on kalleimmat? Varmaan joku Insigne, Goretzka ja Oksit Jordi Alba. Tyyliin otetaan ne kaikki 13. Come on, ole volkaut nyt. Ole volkaut. Se on volkaut, come on. Ole joku kallis, älä oot Sahavi. Tää on Kamppel. Okei, valitettavasti vaan 84 ja Kamppel, jotenka nyt oikein varmaan myy jotain, mutta tota, alle ei kyllä sit mahdu oikeastaan mitään. Joo, ei. Mutta Kamppeli myy, niin mä pistän sen myyntiin. Ja nämä kaksi menee vaan suoraan Quixeliin, eikö menekin? Näistähän nyt ei mitään saa, joo. Ihan hyvät paketit niin kun siinä mielessä, että ei saatu ketään niin kun huikeeta nostoa, mutta saatiin todella hyvä määrä coinsia irti kuitenkin. Että tota, kyllä mä tämän vaan otan vastaan niin mielelläni. Mutta tota, joo, melko äänipiikki. Mä en esittele mun tiimiä vielä, että tota... mä kerroinkin aiemmin, että Carlos Alberto ja Kante luultavasti väistyy. Se Kante on vielä pieni kysymysmerkki, se voi olla, että mä pidänkin sen, ehkä. Mutta tota, Carlos Alberto ainakin väistyy, ja Puyol ei tule tilalle. Mä testasin Puyolia, ja se ei ole tulossa tilalle, se on varma. Mutta tota, ei siinä. Mun piti tarvitse puhua kaikesta UCL:stä ja muustakin, mutta mä vaan keskityn niin tuohon... EA-juttuun, että tuota, ne jäi väliin, niin pistäkää kommentteihin miettiä, mitä olette mieltä UCLn tuloksista. Itse katsoin sitä Barça PSG-peliä jonkin aikaa, ja Barça pelasi hyvin, mutta se nyt oli vaan vaikea tilanne niille. Ja Haalandi dominoi, se on aikamoinen mörkö pelaaja, mutta ei siinä. Katsellaan ensi videolla tarkemmin, että miltä mun tiimi näyttää, katsellaan myös, että onko silloin EA jo tehnyt jotain tälle isolle asialle, ja ei siinä sen enempää. Me nähdään ensi kerralla uuden videon tai streamin parissa. Siihen asti mun puolesta, morjes!